Tässä on Merttelän vanha pato, josta on tehty nyt koski. Ennallistettu. Aika vähän täällä on vettä. Pääsee hyvin ylittämään tän. Ja ehkä täällä joskus keväisin voi olla vähän enemmän vettä. Mut kiva paikka silti. Tossa on pöytä ja tuoli, jos haluaa piknikkiä pitää. Mä pääsin tälle Rehtsuan reitille. Tuossa välissä oli vähän tuollaista epämääräistä metsää ja oli jo umpeen kasvanut polut, mitä näkyy polkukartassa. Tää on ihan hyvää tää reitti, vaikka tää näyttää keltaiselta. Melko paljon täällä hötököitä on nyt. Ja hieman hankalia oli noi nousut tänne mäelle. Alasmeno tuota mäeltä on kans varmasti semmonen talutettava osuus. Ylöspäin tulta äsken jouduin pikkusen. Joo, kyllähän täällä tuli tämmönen vaarallinen lasku eteen, että katsotaan miten saisi talutettua. Lyödään sieltä. No, eiköhän tosta jostain pääse taluttelemaan. Pääsin tähän Rehtsuan reunaan ja täällä on vähän kivempaa polkua tässä sitten ajella. Tämmöstä näin. Tää menee tätä suon reunaa tässä nyt. Toisvuorossa Rehtsuan pitkospuuosuus ja 1 000 000 hötökkää tässä mukana. Mutta eiköhän tästä jatketa matkaa, ettei tuu syödyksi. Tuolta päin tulin ja kivaa avosuota tää Rehtsua. Suon ylityksen jälkeen oli pieni levähdyspaikka. Vähän välitankkausta tässä, smoothie ja täällä on vähän tommonen laiton nuotiopaikkakin tehty, että mutta hieno kalliopaikka ja suo. Rehtsua on tuossa vieressä. Tosi voisi olla vähän paremmat näkymätkin, mutta tuossa on noita puita sen verran kasvanut tähän. Tommosia aika pieniä polkuja tässä nyt on, mutta kyllä niistä pystyy ajamaan maastopyörällä. Ja toi meni ihan mukavasti toi pitkospuuosuus. Aika kivaa polkua. Aika hyvin selvisi tosta äskeisestä kaatumisesta. Ei ottaisi kuvata toisella kädellä ja yhdellä kädellä, sen verran epätasasta. Eli täällä pääsee Kangenmiakalle tosta ja toiseen suuntaan ja sitten tosta pääsee sitten
oikaisemaan tuosta suoraan, jos haluaa vähän helpommalla päästä. Ja tuolta menee se Kangenmiekan suuntaan menee se virallinen Rehtsuon reitti. Tässä alkaa olla kello sen verran paljon ja ötököitä paljon, että voi olla, että täytyy toi suora reitti, mutta ehkä mä käyn katsomassa tuossa Kangenmiekan suuntaan vähän, missä kunnossa se polku on. Näytti olevan vähän vaativammaksi merkattua tuossa trail mapissa. Kangenmiekan suuntaan on tämmöstä ihan täysi suota ja suopursuja, kivoja tuoksuja ja tätä avosuon laitaa. Kyllä täällä Kangenmiekan suunnalle ihan hyvä oli ajaa, että jossain oli kaatunut puu ylittä ja sitten täällä on jonkun verran tätä pitkospuuta. Tää on ihan hyvä kyllä ajaa onneksi. Nyt tultiin linjalle, että katsotaan mistä täällä pääsee ajamaan. En tiedä missä se retkeilyreitti edes menee. Melko staarityytystä tää on ollut tässä tää loppupätkä, ettei ihan niin nautittavaa pyöräilyä. Että ehkä joku toinen reitti olisi mukavampi. On kyllä tällaista monipuolista tämä Rehtsuon reitti, että melkoisesti. Melkoinen reitti oli tää Rehtsuo, mutta nyt se on ohi ja ollaan tuossa Rusko-rajalla ja pääsee ajelemaan sitten asfalttitietä takaisin. Tämmönen. Tää pääsisi jatkaa sitten eteenpäin kunhan on retkeilyreitistä. Aika hiljasta, ei juuri ketään näkynyt koko matkalla, täällä puolella nousia. Nyt pääsin tällaiselle mukavalle hiekkatielle tosta Sysimäen tie. Tätä pitkin vähän oikaisee Lahdon keskustan ja pääsee vähän nopeammin sinne Ruskolle takaisin, mistä mä lähdin. Tää on nyt Kautrannan tie ja mukavaa maalaismaisemaa. Linnut lauleskelee ja semmoista. Kello alkaa olla 8:30 illalla. Et Suomen kesä on kyllä mukava. Maalla kun ollaan, niin eläimiäkin on täällä, mitä voi katsella.